No morjensta. Pienen vilautuksen lupasin näyttää tätä mun toistakin vihreätä konetta edellisellä videolla ja tämähän on tämmönen 77 mallin 3130 ja takaveto, että ei mikään mehuvetomallia. Vuoden päivät mulla on ollut nyt ja aika vähällä kokemuksella kaiken kaikkiaan. Tunneista ei oo tietoa, tommonen mittari on joskus vaihdettu kierroslukumittariin. Mutta ei se pahemmin savuttele eikä aika nätisti käy. 5,4 litrainen vapaasti hengittävä kutonen. Lyhytiskunenhan tää vissiin on. Sen kyllä tossa huomaa, että ei oikeastaan ole, vaikka on periaatteessa iso moottori, niin ei kyllä mitään alavääntöä ole. Sellainen. Sehän on tällä tanskalaisella Secura-hytillä. Tämmösissä on lapsena tullut istuttua useammassa mallissa. Niin pari niitä uudempaa keltakattosta 40-sarjalaistakin ollut tossa suvussa, niin 2130 tämmönen takaveto. Siitä joku tunnelma. Vaihteitahan on, että mihinkään tää ei kulje, että 6 eteen ja 3 taakkeen ja sitten on toi pikavaihde. Tää on kyllä vaihtaa todella pehmeästi niin kuin vaikka siihen 50-sarjan pikavaihteeseen verrattuna. En mä raskaasvedos koittanut, ei tää on mulla ollut missään muussa kuin juontokouran edessä. Puita ajettu mettästä ja vähän nyt syksyllä naapurin olkipaaleja pikkusen siirretty ton kouran kanssa. Sammutetaan siihen ja vilkastaa ulos. 2 lohkoa on ja tommonen aika suurpiirteinen tuo nostolaite kaiken kaikkiaan. Tasauspyörästön lukko löytyy sieltä ja toimii myös kädellä tässä, että jos on niinku oltava jalka kytkimellä tuolla jostain tiukas paikassa, käsijarvi, sellaisia. Renkaat siihen on jossain vaiheessa laitettu ihan hyväkuntoiset kontinentaalit 16 tai siis 420 8538 on toi on toi vanha patun juontokoura, mitä on ennenkin näytetty. Tällainen suht koht vielä siisti. Siellä kattoo maalautu jollain pensselillä. Siellä on vähän klommoa ja konepeltikin on tosta keskeltä vähän klontilla, mutta lisäpainoja on laitettu. Pysyy tossa juontokoura hommassa keulaa aika hyvin maassa siihen 575 ja takavetoverkkuun verrattuna, mikä mulla ennen tätä oli. Onhan se vähän tommonen rohtunut tässä, kun nurkissa ajaa mettässä. Ei ole paljon peilejä eikä valoja kolhiintumassa. Tietysti ei sitten paljon pimeässäkään ajeta, mutta
se ei näissä harrastehommissa niin justiinsa olekaan. Siitähän nämä on mukavia, että nämä on aika kuivia laitteita yleensä noin Perkinsiin verrattuna. On aina kyljet märkänä. Moottoriöljyt. Öljyt on vaihtanut ja ilman suodattimeen. Kai ne täytyisi nuo vaihteistoöljykkiä vaihtaa. Käyttö on hyvin pientä. Tietysti joskus huollettava. Joo, eipä kai siinä. Minä otan tosta vähän pöllejä pinsettiin ja vien kotiin.